Tämähän on tämmöinen suomalainen kerrostalosauna. Infrasauna. Niin, että Zintonikin voimalla ajella. I went to the shop, they don't have. Cruise control on, itse se on, kato. Kaasu ei palaudu. Ei palaudu, joo, se on mennyt poikki jo. No niin, tämmönen on kulkupeli ja tällä lähdetään liikenteeseen. Here we have some off-roads. Probably my guide will enter the off-road. Tarkenee. Just. Jos se on yksin, ja pannaan koneet pois päältä silloin. Good.
kyllä hyö. Mä oon ihan hyvä. Mä oon ihan hyvä. Ei voi antaa tavoin nää vaikuttaa. Every time when you go, don't go like this. One by one. Pöllin sun lompakko siinä ajassa. Askelta ylös ja toinen mokoma alas ja vettä tulee ihan perkeleestä. Hieno homma. Kannattiko kyyvetä? Kannatti ehdottomasti. Tuohon tuossa nyt menee. Thank you.
Jerseystä. Lancaster is like a bigger form of what big spectrum was. Thank you.
Tää piti vartioida tavaroita, ettei varmaan kaikki. Thank you.
Lankaa. Kuva kulma. Joo. Tullaan tosiaan.